Joopa joo. 16. päivä tammikuuta ja tänään on ollut aika viileä aamu. Viileä aamu, vieläkään ei joku 28 astetta lämmintä. Kello on 10.42, 43 tarkalleen. Ja pistetään tänään farangi kävelemään tuolla Pamokin kylille ja käydään kahtomassa vähän minkälaista sutinata siellä on. Tänään ei ole reissupäivää yhtään mihinkään, vaan ollaan ihan kotosalla ja Pamokissa ja kotikylillä. Käydään tosiaan kahtomassa, mitä Pamokin kyliltä löytyy. Suuri kylähän se ei ole. Taitaa olla koko Pamokin alueella niin alle 30 000 ihmistä. En osaa sanoa paljonko tuossa sitten varsinaisella kylällä asuu. Ei aivan älyttömästi kuitenkaan. Se on semmoinen, olisiko kilometrin mittainen kylä, kaikkinensa päivineen. Ja puolet siitä on semmoista, että se on vaan niinku liikkeet keskittynyt yhden kavun varrelle ja toinen puoli on semmoista, että siinä on muutama kortteli peräkkäin silleen, missä on kaiken näköisiä puttiikkia, mutta mennään kahtoon, miltä siellä näyttää. Palaillaan kohta asiaa. Joopa joo, sitten me ollaan Pamokin kylällä ja Pamokin linja-autoasemalla. Tästä se alkaa kylän keskusta. Täällä on vain vilskettä aika lailla pienelle kylälle. Tähän aikaan päivästä tietenkin, kun alkaa tulla päivän kuumimpia hetkiä pikkuhiljaa, niin ei hirveästi ole porukkata. Siinä oli kopiointiliike ja kaiken näköistä sekatavarakauppoa. Toiset kauppiaat keräilee joka tavaroita pois. Ne tullaan aamulla ja sitten kun tullaan kuuma, niin lähtevät kotiin. Ja siinä on rautatarviketta, monenlaista rohviilia. Puhelinliikettä löytyy ja vaatekauppa. Siinä on vaan melkoinen ripustaminen, kun ripustellaan nuo paijat joka päivä uudestaan tuohon näytille. Seven Eleveni löytyy siitä. Siellä me poiketaan, kun tullaan takaisin. Tämä oli erikoinen homma, tämä CJ tässä. Se oli tuossa tien varressa, että ei ollut kuin 10 metriä pihaa, niin ne purkivat sen pois ja siirsivät tuonne parikymmentä metriä takaisinpäin, niin nyt on pihaa siinä ja myyntipaikkaa ja vaikka mitään. Vähän heiluu kuvaa, kun pit laittaa reppua paremmin. Siinä katsellaan uutta liiketiloa. Täältä periaatteessa löytyy kaikki mitä tarvitaan. Optikkoliike on siinä. Siinä oli ennen, tässä oli Kasikorn pankki. Pankki lähti meidän kylältä. Muita pankkeja kyllä löytyy, mutta Kasikorni lähti. Ja minulla on just tili Kasikornissa, niin joutuu asioimaan Angtongissa.
Monen näköistä on pikkupuljua. Pikkuliikeyritystä. Siinä oli nainen käynyt vissiin tukkuliikkeessä hakemassa myytävätä omalle pikkuliikkeellensä. Tähän tää oikeastaan tuohon seuraavan korttelin vähän loppuu tämä varsinainen kylä. Ei ole tämä isompi. Tuolla tietenkin vielä tuolla eteenpäin, niin onhan siellä niinku siellä vielä tuolla mutkan takana liikkeitä, mutta hyvin pian loppuu, että ei ole kuin omakotitaloja. Paikallinen taksikuski Salengin kanssa. Minua jäi jalakoihin täällä. Siinä olisi kalakauppo. Valmiita villeitä ja kokonaisia kaloja. Hedelmätä on joka lähtöön. Lemmikkieläinkauppa ja juomavettä on myynnissä. Niitä on paljon noita juomavesikauppia. Tässä Longinkin sitä silloin myi aikanaan, mutta se totesi, että ei siitä jää rahaa niin paljon kättä, että kannattaa roudata sitä tuolta. Kun jos halavalla haluaa, niin sitä on haettava aika kaukoa. Siellä on hapetussysteemit pyörii tuolla veessä, mutta on aika lailla sen näköistä vettä, että ei siellä varmaan paljon kalat viihy. Ihan tuommoista vihreätä. Kanavissa alkaa olla vesi vähissä pikkuhiljaa. Kyllä siinä poika heittää virveliä, että kyllä siellä taitaa kalojakin olla tuolla. Mennäänpä tätä sivukatua pitkin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Mennään nyt niinku takaisin päin. Tässä on näitä tyypillisiä pikkuliikkeitä, missä sitten on asunto samalla tuolla yllällä. Joka puolella vähän samanlaista. Mahdotonta melkein tietää, että mitä näissä kaikissa myyään, mutta kyllä melkein joka talossa jonkunnäköinen myyntitiski on talon edessä. Siellä on näköjään tuuletin remontti menossa. Monenlaista muutakin siinä näköjään myynnissä. Mennäänpäs kävelemään tänne varjon puolelle. Ei ole niin kuuma. Siinä on apteekki ja näkyy olevan polkupyöriä, renkaita ja lapsillekin jotakin kaivinkonneita. Sielläkin on
verhojen takana jonkunnäköinen sekatavarakauppa. Siellä tekee mummot hieroo kauppoja. Tässä on vaikka mitä kaasuhellasta ratioihin myynnissä. Tuolla se männö tuolla seuraavassa kortteli, tai tuolla korttelin takana se tie, mitä me äsken käveltiin toiseen suuntaan. Täällä onkin sitten jo vähän hiljaisempaa. Kujat vaan kapeenoa. Tullaan pikkuhiljaa takaisin siihen 7 kohdalle. Täytyy käydä ottaa vähän jotakin kahvia ja muuta siitä. Täällä on vaikka mitä näillä pikkukujillakin, mutta tänne harvemmin eksyy, kun on autolla liikenteessä. Täällä on niin hankala liikkua. Mopolla pääsee kyllä kätevästi. Kyllä ne aika sumpussa täällä on nämä talot ja asunnot. Ei ole paljon tyhjää tiloa jätetty. Kiinalaista ruokaa olisi siinä. Tässä on kanssa yksi pankki, Rungtai. $1,200 ja $1,700 olisi A-tikkaita, mutta nuo on just niitä, mitä. Minä en huoli, kun ne on, nuo portaat on vaan pop-niiteillä kiinni. Se kun pettää niitti, niin tulla rytinällä alas. Mennäänpä sitten 7. Tuosta vielä jotakin evästä kahvin kanssa. Tähän sitä ottais. Kinkkujuustosämpylä. Thank you.
Minit hap. ไม่ออกครับไม่ข้าวสวัสดีค่ะเชิญค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณครับSitten ollaankin tässä samassa paikassa, mistä äskenkin köpösteltiin. Auto on tuossa heti kuluman takana. Täällä on monennäköistä katuevästä myynnissä. Siinä pannaan kannaa palasiksi. Siinäkin on yksi rautakauppa tuolta, vaikka on pieni liike, niin yllättävän hyvin löytyy vaikka mitään tuoltakin. Siinä tullaan aika usein asioitua, mutta se on kyllä härevä ukko tuo, se ei päästä kameran kanssa tuonne liikkeeseen kyllä. Ei sitten niin millään, se ei anna kuvata. Siinä on paikallinen taksiasema tuon kojun takana. Mopotakseja vaan. Pamukissa ei ole muuta kuin mopotaksia. Sitten on noita tuommoisia, mitä saa tillausajoa. Normaalisti ne ajaa reittiä johonkin Bangkokin PTS-asemalle tai vastaavasti nuo minibussityyliset, niin niitä löytyy ja sopivalla rahasummalla niin ne saapi tillausajoon sitten, mutta semmosia taksia ei oo, että voi soittaa suoraan ja ottaa kyytiä. Siinäpä se oli semmonen reilu 10 minuutin pikakatsaus meidän pieneen Pamukkisen kylään. Hyvin tavallinen thaimaalainen pikkukylä tämä. Mutta mukava kylä asustaa kyllä. Ihmiset on mukavia ja iloisia ja niitä ei ole liikoo niinku tuolla suuremmilla paikoilla, esimerkiksi Bangkokissa, niin olispa se melkoinen paikka asustaa. En kyllä mielelläni siellä asuisi. Monet tietenkin tykkää kaupunkiolosuhteistakin, kun sieltä löytyy sitten kaikkea mahdollista, mutta minä itse henkilökohtaisesti en tykkää. Mennään kotiin ja juuan kahvit, kylmää kahvia ja pientä välipallaa. Sooda siihen päälle ja alkaa lyyti kirjoittamaan taas. Lähtöä pikkuhiu muille maille vähäksi aikaa. Tai ainakin siirtyy. Siirtyy pikkusen eteenpäin. Nälkä meinaa on se hiu. No niin, nyt vihdosta viimeinkin ovat alkaneet perkoamaan tätä tietä. Ja kastelukanavaa siinä samalla. Näkyy olevan pitkävartinen kaivinkone tuolla. Näyttäisi olevan parkissa, ei heilu kauha.
mutta on se tänä aamuna tuota, niin no se on ruokatunnin aika varmaan nytte. Ei se kovin siististi tuota oo peranna. Tavallisesti tekee paljon siistimpätä jälkeä. Jälkeä, mutta aukeapahan nyt ainakin enemmän tämä tie tästä. Mennään kahtoon vaimon riisipeltoja. Saatiin semmonen tehtävä, että pitää käydä kaahtomassa. Tää on sama kone kuin aikaisemminkin ollut tässä näin. Kaupungin vehkeitä. On muuten pitkä ulottuvuus kaahalla. Semmonen vehjes, mutta nyt lähdetään kahtoon vaimon riisit. Joopa joo. Siellä näköjään traktori myllää peltoa tuolla vaimon peltojen takana. Tänne on riisi kylvetty jo ja meinasin mennä nenälleen, kun joku monttu tuossa sattui justiinsa jalan kohdalle. Joo, siellä sotkutellaan traktoripeltoa. Tämä ei ole hyvä juttu tämä. Siinä on pumppuputki valmiina ja tuolla on aika isoja lätäköitä. Siinä on jo melkeinpä voi sanoa, että peli menetetty noiden lätäköiden kohdalla. Se on tuota riisi siitä jo märääntynyt. Tämä on tämmöinen monttu tämä pelto, niin täältä pitää vet pumpata pois. Silloin kun minä tätä touhusin tätä, niin mulla on semmoinen pien kahden tuuman pumppuputki ja pikkunen Honda moottori kävi aina sillä imasemassa tuota vettä, niin aamu illoin, niin ei jäänyt tuommoisia lätäköitä kuin nyt sinne näkyy. Siinä tullaan vähän tappiota nyt vaimolle tuon takia. Siellä näkyy olevan kalamiehiä tuolla. Kävelee pellon reunalla säkki selässä. Vai onko liian heittoverkkoa? Ei näy täältä asti. Se voi kyllä olla semmonenkin. Lähdetään katastamaan tuo vanhempi riisi tuolta, että onko sillä mitään huolia siellä. Vai kasvaako se ihan hyvin? Tuossa oli uutinen tuota justiinsa äsken. Kun juon kahvia, niin tuota siellä oli tuota kaksi turistinaista mennyt ottamaan aurinkoa Grand Palasen vieressä olevalle nurmikolle. Ja tuota samassa uutisessa oli tuota tuolla Chiang Maissa niin kaksi naista myöskin niin ollut menneet ottamaan aurinkoa tuota temppelin pihaan nurmikolle. Semmoiset jutut ei ole täällä kyllä missään nimessä suotavata ja tuota niin siinä oli vielä, että tänne tarvii vettä kyllä pumpata ihan kohta. Alkaa olla vesi vähissä. Muuten on ihan hyvä tilanne. Hirveästi on heinää. Niin, siinä oli siinä samassa uutisessa vielä niistä naisista, että tuota ne olivat hyvin närkästyneitä, kun niitä tultiin ajamaan pois ja olivat sitä mieltä, että siellä pitäisi olla jotain kylttiä. Kylttiä, että siellä ei saa ottaa aurinkoa.
aurinkoa tuota niin, että tuo hyö ottaa aina kotimaassaankin aurinkoa puistoissa ja se on ihan normaalia. Mutta se on vähän semmonen juttu nuo temppelit ja kuninkaan palatsit ja semmoset, niin kyllähän sit pitäisi sanoa jo järkikin, että ei sinne mennä aurinkoa ottaa bikinilöissä. Temppeleissä on muutenkin oltava semmoinen asiallinen pukeutuminen, että ei temppelialueelle mennä uimapuvussa. Mutta nämä oli semmoisen tempun tehneet. Sieltä se kalamies tullu. Jaha, se oli, ei ollutkaan kalamies, se oli käynyt keräämässä papungia sitä semmoista vesheinää. Pidetään tuossa varjossa pien tauko ja juua vettä vähän se. Meinaa vaan tulla kuuma. Joo, se tuli tuossa longikin vastaan. Se eilettäin tuli sieltä poikasan luota pois ja alkaa olla selkäkulma vähän parempi. Oli menossa. Tyttönsä tuli tänne asumaan äitinsä luokse ja tuota se oli aikaisemmin tuolla Batumthanissa töissä, mutta sillä loppui työt sieltä, niin se tuli kotiin ja tuota, olivat tuossa just menossa mopolla Hankongin suuntaan niin hakemaan myytäviä tavaroita, makkaroita ja mustekallaa ja mitä kaikkea siinä onkaan, lihapullia ja kalapullia, niin olivat menossa niitä hakemaan ja huomenna alkavat myymään tuossa Anoppila eessä, nähtävästi siinä. Katsotaan nyt sitten, miten kauan se homma taas pyörii. Onhan sillä nyt tyttössä ainakin auttamassa siinä mukana. Mukana touhussa niin sanotusti. Annetaanpas mopo olla siinä. Kohta lähdetään kuitenkin vielä kahville tuonne Anoppillaan. Tulin vielä käymään tässä CJ-kaupassa. Vaimolta on hajonnut puhelimen laturia. Se kun tarvii tuota puhelinta, kun ne tekevät tilauksia sitä kautta, niin akku lopussa ja mä arvelin, että siitä on se piuha mennyt poikki. Nehän niistä yleensä hajoaa, mutta ei ollutkaan. Kokeilin toisella piuhalla kotona, niin kyllä se laturi on pimmeä. Kävin hakemassa sille uuden laturin tuosta CJ:stä. 179 patia. Ei ollut hinnankiroissa se. Vaimo sai laturin ja oli tyytyväinen. Lähdetään vähäksi aikaa kotiin ja suihkuhommiin ja sen semmoista. Sitten lähdetään ne päiväkahvin juontiin niin kuin suunniteltiin. Semmonen päivä oli farangilla tänään ja nyt alkaa kello olla vähän yli 6 iltasella ja tuossa longi pyörähti niin kuin se on jo parina iltana pyörähtänyt. Se sai jostakin näitä pikkusen raakoja mangoja. Ja
Nämä on muuten hyviä. Se tämmönen maustesekote, missä niitä voi tippailla ja on ihan hyvää välipalaa, iltapalaa. Siinä on chiliä ja sokeria ainakin, en tiedä onko muuta. En osu niitä ruuvanlaittoasioita niin paljon, että tietäisin sen enempää siitä, mutta hyvää tämä on. Tippailua tuonne chili-sokerisekoitukseen, niin viepi kielen mennessä. Tuossa sain kommentin. Olkohan se eilen vai tänään, nyt on ihan varma, mutta eikä sillä niin suurta merkitystä olekaan, kun tuota. Semmonen vinkki tuli silloin, kun oltiin siellä Pixiissä eilettäin tuolla ajuttajassa, niin ostin sitä partavaahtoa ja mitä minä ostin, sampoota ja lödöä ja rollonia, niin joku siellä kommenteissa sanoo, että ootko ikinä kokeillut partavaahtoa niin kuin peileihin ja laseihin. Laseihin, että kun peilille laittaa pikkusen ja pyyhkäsee, niin kiilottuu hyvin ja en mä ne niin helposti huuruukaan. En tiedä sitten mihinkä muihin laseihin sitä voisi käyttää. En usko, että oikein ikkunoita sillä vittis ruveta pesemään. Mutta ehkä tuommosia peiliä. Mutta siinä kommentissa oli, että peileihin ja laseihin. Niin en tiedä, pitäisikö lie kokeilla joku kerta sitten, että lähtöökö partavaaholla peili puhtaaksi. Sekin tietenkin voi olla eri merkistä kiinni, mutta on se vaan hyvä. Näitä saisi vaikka kuinka paljon, mutta niillä on vähän samanlainen sivuvaikutus, kun jos on vähän tuommoisia raaka-olosia omenoita, niin pierrettää hirveästi. Kyllähän sitä pientä poksahtelua mahtuu maailmaan. Ei haittoa mitään. Tietenkin kohtalotoverilla saman peiton alla voi olla hankalata, mutta ei siinä mitään. On hyvä. Nämä ei ole vielä kypsynyt nämä mangot, nämä on vielä ihan vihreitä. Vihreitä, niin siinä vaiheessa ne on hyviä. Tosin ne on hyviä sitten kypsänäkin, mutta sitten täytyy olla semmoinen mangostikiraisi ja kookospähkinä, kookosmaito, sokeri, semmoinen kastike siihen, niin kylläpä vaan vie kielen mennessään sekin. Nyt ei ole meillä mango-aika, se tullaan taas sitten myöhemmin. Myöhemmin, kun sateloo vettä vähän sinne, niin ruppaa mangojakin tulemaan. Tai saattaa olla tuo yksi puutekkö aina vähän niin kuin kuivaa aikaan tuolla, mutta ei ole vielä näkynä kukkia siinäkään. Mutta tälle päivään tässä meillä alkaa olla videota jo kasassa ihan hyvänlaisesti, niin me palaillaan asiaa. Kiitokset kaikille ja tälle päivään. Se on moro!